Anders, voiko sä vähän auttaa? Anders, voiko sä auttaa? Kyllä voin ottaa. Joo, mä löydän mun kavereita. Mikä sun nimi on? Ville. Ville. Hieno. Mukava tavata. Sä oot saanut jo hyvän rusketuksen. Joo, mä olin tuossa Reikossa. Onko sulla yhtään aurinkorasvaa? Ei oikeastaan, on mukana. Ei oo mitään. Okei. Oisit voinut laittaa mulle vähän aurinkorasvaa? No ei se oikein nyt voi laittaa. Anna olla. Mä kysyin häneltä, että voisiko hän laittaa. No se on mun mies nyt täällä. No mut niin, älä se voi olla munkin mies täällä. Ihan tää viileä ihanasti. Selkäala laittaa. Mene arvoa. Oi kato, sulla on ihan punainen selkä. Älä koske jo, Anna. Älä koske. Niin mä voin laittaa itselleni. No niin, älä koske. Et sä jo ymmärrä, me siitä. Ei tarvitse puhua normaalisesti. Sä voit kyllä lähteä, jos sua häiritsee. Kyllä me tässä Vilen kanssa voidaan olla. Se meni vähän huonosti. Mä levitän sitä vähän. Et sä ymmärrä, älä koske. Sulla on aika kireät uikkarit. Voit sä jo pidä turvasti ihan oikeesti. Älä kun häiritse. Älä lähde Toi on aika rumaa puhetta. Älä juttele, mä en jaksa kuulla. Kyllä Ville saa puhua mulle, jos se haluaa. Musta olisi mukava tutustua Villeen vähän paremminkin. Joo, se voi panea sua noissa rupeisseissa. Käännääkö sun kämppää? En mä oo sellainen. No kyllä sitä vähän näytät. Ois sitä Ville voinut vähän laittaa mulle aurinkorasvaa. En voi. Ihan oikeesti. Lähde vetää ihan oikeesti ennen kuin mä en oo Parempi lähtisi muuten. Oikein se käy sun kimppuun. Lähde nyt oikeesti ennen kuin ei liian myöhäistä. Nythän on hyvä keskipäivä. Tässä on ihan... Sä oot ihan sairas, ymmärrät sä? Sä oot ihan sairas ämmä. Kyllä yleensä tommoset miehet tykkää... Hei oikeesti nyt siitä. Ylös siitä, ymmärrät sä? Tai mä hakkaan sut oikeesti. Lähde vetää. No ämmä. Lähde siitä. Oikeesti mä nyt sanon toisen kerran. Kato, ei nuorille yleensä mene Mene täältä. Et sä ymmärrä, että me ei kaivata sun seuraa. Lähde No ei kuule kohta ei voi... ämmää. Sä oot oikeesti ihan sairas, pimeä ämmä.